hirsirakentamisesta. Niin tämä perustusten tekeminen on semmoinen, josta tarvitaan niin kuin ihan oikeita osaajia, jotka tajuaa jotain. Että oli puhetta tästä pilarirakentamisesta. Mä olen sitä mieltä kyllä, että jos haluaa olla ihan varma, että talo ei saa niin kuin lattian kautta mitään kosteusvaurioita, niin kyllä se pitää tehdä irti maasta. Se maan kosteus on kuitenkin aina riski, riippuu tietysti siitä, miten ne vedet valuu ja muuta, mutta siis jos se lattia ei ole kosketuksessa siihen maahan, niin silloin ollaan niin kuin hirveän paljon turvallisella puolella. Ja se ei ole yhtään vaikea ratkaista. Ja mitä mä tiedän, niin ainoa ongelma siinä on se, että se on kylmä se lattia. Ja se tarkoittaa sitä, että mitään vesijohtoputkia ei pidä asentaa sinne lattian alaosaan. Jos ajatellaan, että sisällä lattia on plus 20 ja pakkasilla on sieltä alapuolelta miinus 20. Ja se nollapistehän on siinä puolessa välissä. Ja sen vuoksi, niin jos sinne lattiaan jotain vesijohtoputkia laittaa, niin ihan sinne pintaan. Mutta toisaalta on se omakotitalous aika helppo suunnitella niin, että kaikki putket menee katon kautta tai jotain. Ei niitä ole pakko sen lattia edes kylmää, mutta jos laittaa, niin ihan sinne yläosaan, koska kyllä siinä on se jäätymisvaara sitten vääjäämättä. Ja sanon vielä se, että putkifirmat helposti tekee sen niin helpomman päivän, ne ei niin mieti sitä, että tämmöisessä alapinnaltaan kylmässä lattiassa on omat riskinsä. Niin ei ne nyt ymmärrä sitä, että me laittaa sitä sinne yläkohtaan lähelle niitä lattialautoja. Että sitäkin pitää vahtia, mutta se on täysin ratkaistavissa. Mutta muuten niin kyllä mä vaan nostasin sen lattia irti maasta kaikissa tilanteissa. Niin onhan se ehkä jollain sopivilla eristeillä ja lekasoralla ja ties muulla ratkaistavissa, että se maan kosteus ei nouse sinne lattiaan, mutta niin paljon pienemmillä riskeillä selviää, kun nostaa sen lattian kuitenkin irti siitä maasta, niin sitten ei tarvitse mietiskellä sitä riskiä, että jos sieltä niin kuin nousee jotain kosteutta, koska sit varsinkin jos se lattia tehdään esimerkiksi betonilla, se sisälattia, niin jos siihen sit nousee kosteutta sieltä, tai jos se on jotenkin muuten tiivis se lattia, niin että se maan kosteus pääsee sieltä ylös, niin siitä ei todellakaan hyvää seuraa, että se johonkin väliin ihan varmasti tulee hometta. Että todella pitäisi lattian irti maasta.